Tervetuloa mukaan. Tämä ohjelma vie teidät kanssani halki Italian, Alpeilta, Torinon ja Toskanan kautta Roomaan. Matkaa taitamme pitkin muinaista pyhinvaellustietä Via Francigena, mutta jos välillä tulee tarve poiketa reitin sivuun, teemme niin. Matkalla kohtaamme monia mielenkiintoisia vieraita, joista osa taittaa mukanamme pienen tai vähän pidemmän pätkän matkaa. Ja lopulta saavumme ikuiseen kaupunkiin Roomaan. Tässä tie on vienyt meitä Aostasta, Torinon ja Genovan kautta Parmaan. Sieltä edelleen Versilian rannikolle ja Livornoon. Ja sieltä matkasimme Pisan kautta Lukkaan ja edelleen Toskanan sydämeen San Gimignanoon. Buongiorno a tutti e benvenuti in Toscana. Näin ne pyhiinvaeltajatkin toisinaan taittoivat matkaa. Nyt ollaan San Gimignanossa, joka vielä 1000 vuotta sitten oli pieni kylä. Sitä kutsuttiin keskiajan Manhattaniksi noiden taustalla näkyvien tornien vuoksi. Juuri Via Francigenan ansiosta tästä kylästä kasvoi kukoistava kauppakaupunki. Ja aloitetaan kierros tutustumalla San Gimignanon vaurauden lähteeseen, nimittäin Sahroniin. Tämä seutu on ehkäpä kauneinta Toskanaa. Näitä maisemia ihailivat jo Via Francigenan pyhiinvaeltajat ja nykyään muun muassa lukemattomat turistit. Ja tietysti me. Täällä nyt ollaan Sahrami-pellolla maatilan omistajattaren Tizianan kanssa. Ja tässä on 7004 Sahrami-pelto, jossa kylläkin tällä hetkellä kasvaa pelkkää heinää, koska ne sipulit on tuolla maan alla ja sieltä se Sahrami, eli kulta, tunkee. Tiziana, è vero che le bulbi, i bulbi sono sottoterra? In questo momento sì, lo zafferano è completamente a riposo, sottoterra ci sono i bulbi. Questo campo che è coperto dalle erbacce sarà ripulito dalle erbacce ad agosto, a luglio e toglieremo tutti i bulbi, li controlleremo e li metteremo in un altro appezzamento di terra e così a ottobre sarà pronto, in pochissimo tempo nascerà questo fiore dello zafferano. Questo fiore che poi deve essere raccolto? Tutti i giorni deve essere raccolto completamente a mano perché non esiste un macchinario che sia capace di questa raccolta dei fiori, deve essere completamente raccolto a mano e tutti i giorni, quotidianamente, poi deve essere diviso lo stigma dello zafferano dal fiore, questo nelle 24 ore, quindi è un lavoro che ti prende proprio tutta la giornata, a volte anche la notte, perché deve essere finito entro le 24 ore. E per quanto tempo poi ci sarà il fiore? Solitamente la raccolta dura 20 giorni, dalla fine di ottobre fino al 10 di novembre. Mm. Dura una ventina di giorni. Adesso, come vedete, sono solo erbacce, quindi zafferano non c'è nulla, se non qualche bulbo che è sotto. Se volete allora, ve lo faccio vedere. Fammi vedere qualche bulbo. Eccolo! Ma come mai lo devi poi portare sull'altro campo? Perché questi bulbi sono abbastanza facili da coltivare, perché tu li metti sotto e rimangono qua a riposo per tutto l'anno. Però soffrono un fungo che è il fusarium, che potrebbe veramente danneggiare anche tutto l'appezzamento. Per cui adesso noi a luglio li raccoglieremo tutti in questo modo. Saranno controllati da noi, misurata la grandezza del bulbo, solamente quelli che raggiungono una certa ampiezza saranno rimessi sottoterra per fare lo zafferano e in questo modo siamo sicuri che il terreno non è infettato, il nuovo terreno non sarà infettato da questo cattivissimo fungo, il fusarium. Siinä kuulitte kuinka haastavaa ja työteliästä on tämän San Gimignanon kullan sahramin tuottaminen. A casa ti faccio vedere poi che cosa viene fuori da questo bulbo. Bene, mettiamo il bulbo al sotto suo posto. Ancora. Sì. Bene. Dai.
Senti Tiziana, qui avete un po' di tutto, avete delle galline, avete dei tacchini, avete un sacco di animali, poi producete anche i carciofi, quindi un po' di tutto. Poi lavorate in famiglia. Certamente, cioè io mi occupo dell'agriturismo e mio fratello Paolo si occupa dell'agricoltura e mio marito mi dà una mano con gli ospiti nell'agriturismo e si occupa di tenere in ordine il giardino, la piscina e mio figlio si occupa dei cavalli. Ognuno ha il suo lavoro e ti posso assicurare che è veramente tanto. Sì. Poi avete anche gli ulivi, che prodotti avete, che cosa producete? Produciamo vino, sia Chianti che un IGT, poi produciamo l'olio extravergine di oliva, l'olio extravergine di oliva toscano è famoso nel mondo, e poi produciamo miele, un miele veramente buono e poi il nostro zafferano che è il nostro fiore all'occhiello. Ci tengo a dirti che siamo un'azienda biologica da tantissimi anni, da tempi non sospetti, da quando non faceva tanto moda, ma era veramente, noi siamo partiti proprio per una convinzione di base, una convinzione di fondo, una filosofia di vita. Poi abbiamo i nostri ortaggi, i nostri animali, per cui i dolci che prepariamo nel nostro agriturismo sono fatti con le uova dei nostri polli, come hai visto sono tutti allevati a terra, quindi con un grosso rispetto anche per l'animale, perché è il compagno di vita dell'agricoltore. Quindi fate poco ma fate buono, perché alla fine, se mi ricordo, avete anche poche stanze. Abbiamo solamente 5 camere e questa è la filosofia tipica dell'agriturismo, gli agriturismi quelli veri. Infatti qui c'è una tranquillità, un'aria purissima, è bellissimo questo posto. Senti, ma poi tu ti metti in persona, cioè nel senso che te sei personalmente molto presente. Io sono sempre, sempre presente nel mio agriturismo, i miei ospiti hanno contatto diretto con me, quasi esclusivamente con me. Io ho chi mi aiuta, ma chiaramente chi mi aiuta anche in cucina, ma comunque io servo i miei ospiti a tavola, io mi accerto che i miei ospiti gradiscano quello che stanno mangiando. Però è un po', diciamo, questa zona che è conosciuta per gli agriturismi, vero? Sì, qui è un punto molto felice perché è San Gimignano, che è famosa nel mondo ed è una città bellissima, meravigliosa, con le sue torri, ma non solo, perché è proprio un punto focale, un punto centrale, perché da qui si raggiunge molto presto Siena, si raggiunge molto presto Firenze, Volterra, addirittura Pisa, per cui può essere veramente il punto di partenza per varie escursioni. Stasera ti preparo il risotto allo zafferano, poi ti ho fatto una torta di frutta con la base della pasta dentro allo zafferano, così senti proprio il contrasto tra il dolce della crema e la frutta. Sì. E questa pasta che ha questo retro gusto amarognolo di zafferano. Buonissimo. Ok, sarà possiamo una andare... cena lunghissima. Possiamo andare? Sì, andiamo a vedere un po' i carciofi che non si vedono mai in Finlandia. Tosi kaunista artisokan kukka ja kuten huomaatte, se on tämmöinen tumma violetti. Me ollaan ehkä totuttu näkemään lasipurkissa niitä valmiita tuotteita. Bellissimo il fiore del carciofo. È viola? E sono poi... viola. Questi sono morellini di Toscana. Questo è un carciofo tipico, questa è una specie tipica della Toscana. E qual è differente dagli altri? Gli altri possono essere più grossi, possono essere più verdi, questi addirittura sembra che, siccome sono molto buoni, Madre Natura li abbia forniti delle spine per essere difesi, per difendere la bontà. Ma questa è è più grande di così, non diventa? Sì, diventano leggermente più grandi, ma già così possono cominciare a essere raccolti. Quando poi il carciofo diventa molto più grande, diventa duro dentro e quindi non è più molto buono. Senti, ma si taglia da qua o si taglia da più? Qua, si taglia da qua, adesso proviamo a spezzarlo. Ti faccio vedere, poi si toglie questa parte, che è la parte esterna. Ihana tuoksu tulee. E poi si mangia solamente questo pezzettino, guarda, così, guarda, Ah, cruda così? Sì, senti, solamente un piccolo pezzettino. È freschissimo, kyllä näin tuoretta en ole varmaan koskaan maistanut. Maistetaan vaan tää haukataan vaan tää pieni pohjaosa. Ora non abbiamo un coltello, adesso puoi mangiarla da qua. A testa vaan nyt voi haukata. Mangia. No, buonissimo. È buonissimo sia crudo che cotto. Se vuoi dipata vähän tuoreeseen olivi öljyä. Con l'olio extravergine oliva e sale, sì.
Ma parli finlandese? Tiziana lupasi esitellä minulle hieman tarkemmin Toskaanan kullan, sahramin. Ja vaikka kyse on pikkuruisesta kukasta, kyseessä ei ollutkaan mikään ihan pieni business. E adesso ti spiego com'è il fiore dello zafferano, visto che nel campo non l'abbiamo potuto vedere. Comunque per questa zona è sempre stata importantissima, cioè per la zona di San Gimignano, ha portato la ricchezza. Devi sapere che era il punto centrale dell'economia sangiminianese. Tant'è vero, sembra che parte delle torri siano stati costruiti con i proventi anche dello zafferano. Era considerato moneta, aveva lo stesso valore della moneta ed era chiaramente perché era molto più trasportabile essendo una spezia leggerissima. Tra l'altro devi sapere che era l'unica spezia che l'Italia esportava e non importava. E venivano addirittura nominati dei sindaci dal comune di Firenze che si mettevano alle porte di San Gimignano e pesavano lo zafferano in entrata e in uscita, per cui era rigidissimo il controllo, era veramente come falsificare lo zafferano, era un reato che equivaleva a contraffare la moneta. E qui stiamo parlando del 1300. Senti, ma per che cosa, per che scopo si usava, si raccoglieva? Nel Medioevo era usato perché era considerato come colorante sia per le stoffe sia appunto per i pittori. I più grandi pittori usavano il giallo oro dello zafferano, sì, per dipingere sia le vetrate che i propri quadri. E poi era importantissimo anche in farmacia, era perché possiede molto carotene ed è un grosso fluidificante del sangue, quindi veniva usato proprio specificatamente. Io scherzando le chiamo l'aspirina del Medioevo, perché era un po' la panacea di tutte le malattie. Senti, guardiamo com'è questo, perché oggi non abbiamo potuto vedere ancora perché non è la stagione. Siamo a metà maggio e voi lo raccogliete a ottobre, per cui se mi fai vedere ora com'è questo fiore. Essendo un fiore misterioso, rimane molto misterioso fino alla fine. Lo stigma è la parte centrale rossa dello zafferano, perché ha questi tre filamenti rossi, sì, da non confondere assolutamente con i pistilli gialli. Sì. Veniva condannato severissimamente chi vendeva il giallo al posto dello stigma rosso. Come vedi, sì, questi sono gli stigmi che poi vengono tutti raccolti e vengono messi ad essiccare. Mm. In speciali forni o vicino a fonti di calore, e dopo l'essiccazione riescono a perdere persino l'85% del peso. E prima mi hai detto che devono essere raccolti tutti a mano, giornata, come ti dicevo, devono essere raccolti perché è un fiore che ha una vita brevissima, dura all'arco delle 24 ore, quindi devono essere raccolti ogni mattina, con qualsiasi tempo, e sappi che a novembre qui piove molto. Comunque dobbiamo raccoglierli anche con l'ombrello, non importa, vanno raccolti in giornata. Quanto zafferano producete? Noi riusciamo a produrre 1 chilo di zafferano. All'anno? All'anno. Che rotamba è tappaglio che tamma sahrami maksa? Li raccontiamo agli finlandesi quanto può costare lo zafferano? Allora, il nostro zafferano viene venduto a prodotto finito a 40.000 euro al chilo. 40.000 euro, 40.000 euro a chilo. Eli he tuottaa vuodessa kilon ja se myydään 40.000. Quindi fa 40 euro per un gramma. 40 euro per un gramma. 40 euro gramma. Arriva al consumatore finale a questo costo. Ma devi sapere che è talmente tanta alta la concentrazione di crocina che il potere colorante e picco crocina che il potere amaricante, il leggero gusto amarognolo che lascia quando gusti lo zafferano, che ne basta veramente pochissimo. E quanto è pochissimo? E allora devi sapere che un decimo di grammo, 0,1 grammo, è sufficiente per cucinare per 4 persone. Eli 10 grammaa riittää, jos halutaan tehdä ruokaa 4 henkilölle. Eli se on niin voimakasta se sahra. Sai, a volte mi dici che si mischia anche. Essendo una spezia, essendo la spezia più costosa, è anche la spezia più contraffatta. Per cui dentro si può trovare di tutto. Molte volte compriamo lo zafferano credendo di aver comprato uno zafferano autentico, invece attenti, magari ecco, bravo, invece magari compriamo del cartamo o della curcuma, che sono delle non hanno niente a che vedere con lo zafferano.
E quindi c'è da stare molto attenti. Perché... Come si sta attenti? Allora, prima di tutto noi, come ben sai, lo zafferano San Gimignano è un prodotto DOP, cioè c'è una denominazione di origine protetta, per cui il nostro zafferano deve essere raccolto solamente i tre stigmi, devono essere essiccati, quanto più possibile cercare di non romperli, e noi lo vendiamo in stigmi, cioè non lo polverizziamo. Perché io dico sempre che c'è un enorme dispendio di energie dietro. Sì. Quindi polverizzare lo zafferano equivarrebbe a compiere un passo in più. E siccome è già molto dispendioso a monte, perché fare un passo in più? E quando io trovo lo zafferano in polvere, nutro molti sospetti. Ho capito. Perché dentro questa polvere, chissà. Senti, mi manca solo di gustare questo zafferano meraviglioso conosciuto nel mondo intero di San Gimignano. E io ti vado a preparare un piatto e poi tu mi dirai che cosa ne pensi, va bene? Che brava, questo volevo. Grazie. Ci va l'altra ragazza, ma tu non sai quanto è fondamentale il posto a tavola. Bravissima. Perché se tu li metti scompagnati, si annoiano. Tiziana, la tua sitte arkeeta, kuten huomasitte, että vieraat istuu tietyissä paikoissa. Ja hän on se, joka määrää, missä vieraat istuu. Ei niin, että vieraat päättäisi, missä he saavat itse istua. Sen takia, että ranskalaisten viereen täytyy laittaa ranskaa puhuva, hollantilaisten viereen täytyy laittaa englantia puhuva niin, että ihmisille tulee rento ja hyvä olo tässä syödessä. Ja nyt mulla on tässä käsikirjoittaja. Mulla ei ole mitään hätää, me voidaan puhua suomeksi. Mutta idea on siis se, että kukaan ei pysy tuppisuun ruokailun ajan, vaan kaikille löytyy juttukaveri. Ja tämä saattaa kuulostaa suomalaisesta ihan kamalalta, että apua. Nyt täytyy illallispöydässä puhua tuntemattomien kanssa, mutta mä voin kertoa teille, se tekee hyvää. Buon appetito, buona cena e buona serata. You have a good dinner and a good evening. Thank you. Grazie. Ciao Ella, vieni. La cipolla. Ti voglio spiegare. Ora mi spoglio. Che col nostro zafferano sì. Si usa solamente cipolla, olio extravergine di oliva e del brodo. Non abbiamo bisogno di usare altre cose per arricchire. Perché... Sì. E poi aggiungiamo del vino bianco per farlo sfumare. Sì. Vi faccio vedere che nel frattempo abbiamo preparato il nostro zafferano. Lo abbiamo messo con dell'acqua calda, sì. Che così vedi si scioglie. Tu guarda com'è già diventato rosso. Tiziana, resepti on hyvin yksinkertainen. Siis extravergine oliviöljy ja sitten sipulia. Niiden annetaan siellä pikkasen aikaa hautua. Lihalientä ja sitten riisiä. Ja tämä on hänen perusreseptinsä. Hän ei laita sinne parmigianoa esimerkiksi makua lisäämään tai mitään muuta. Vaan hän luottaa siihen, että hänen sahraminsa on sen verran voimakasta, että sillä se riisi maistuu ja maustuu. Ja nyt vaan 15 minuuttia sekoitetaan niin, että se lihaliemi imeytyy myös tuohon riisiin. Sitten se on valmis, paitsi että puuttuu vielä sahrami. Come vedi, è già quasi cotto, manca poco. Ma hai aggiunto qualcosa ancora? Solo del brodo, solo del brodo e basta. Ora mettiamo, guarda, tutto il nostro... Un bicchiere di zafferano. Il liquido del zafferano. Voita sinne, niinkö? Un po' di burro. Aggiungiamo solo un poco di burro. Poco? Questo tu è poco? Tu pensa che questo è per 20 persone, eh? Ah, quindi tutta, devi tutta. Considerare a casa quanto ne... Da quattro persone quanto ne puoi mettere? Vähän voita meni sinne, pikkunen palavaa. Ti puoi assaggiare? Cotto? Possiamo toglierlo, sì. Ora molti di quelli che non sanno mangiare metteranno sopra del parmigiano. È una cosa molto sbagliata perché con il parmigiano si toglie tutto il sapore delicato dello zafferano. Muistakaa tämä, se on vähän kuin juo cappuccino kello 11 jälkeen. Ei saa zoh. Eli ei saa laittaa tähän sahramiriisiin parmesaania. Ecco qua.
Tässä on mun lautani. Annan mä teillekin vähän, kun olette niin riittävästi tehneet töitä. Sä oot oppinut kokkaamaan. Olen, joo. Eikö se ole hyvä juttu? Miten se laittoiko sen sahrami ihan lopussa siihen vai miten se tekee? Laittoi vasta lopussa, joo. Quanto zafferano hai messo? Considera che abbiamo fatto per 20 persone e avrò messo 0,5-0,6 di zafferano. Non maistetaan tätä. On hyvää simppeliä, maukasta, vähän niin kuin kaikki Toskaanassa. Tizianan tarjoama illallinen ja paikallisen majatalon pehmeä peti olivat mannaa kurnivalle vatsalle ja väsyneille jaloille. Olin päässyt matkassani hieman yli puolen välin. Alpeilla satoi lähtiessäni vielä lunta. Un esperto excursionistica e un esperto anche una guida, un esperto della via francigena. Sì, l'Italia è da questa parte, di qua c'è il sud e quindi l'Italia, ecco. Sì. E quindi possiamo iniziare il nostro viaggio di qua e scendere fino, come avete detto, fino a Roma. Colle del Gran San Bernardo, che oggi non riusciamo a raggiungere, è la via più diretta per passare dal nord dell'Europa al sud dell'Europa. Mm. E quindi è la strada che già prima dell'epoca romana era utilizzata dalle persone che dovevano spostarsi da una parte all'altra. Va bene, andiamo, partiamo. Pyhä Mikaelin luostari oli tehnyt minun vaikutuksen majesteettisuudellaan. Olin kuunnellut Paavin messua Torinossa ja nähnyt Graalin maljan Genovassa. Mikä se on se Graalin maljan tarina? Graalin maljasta on kaksi tarinaa. Toinen on se, että se olisi astia, jota on käytetty viimeisellä ehtoollisella, jolloin se on kalkkityyppinen. Toinen tarina on se, että se on malja, johon kerättiin Jeesuksen veri silloin, kun hän oli ristillä. Mm. Matkan varrella olin maistellut useita tuttuja ja tuntemattomia herkkuja. No niin, nyt maistetaan miltä nämä torinolaiset nyytit oikein maistuu. Näissä on siis lihaa sisällä ja sitten on tomaattikastike. No, hyviä. Maukkaita. Parmassa pyöräilin orvokkien ja musiikin lumoissa. Tosin olin myös poikennut sukula Jyrkin kanssa Sikalaan ja maistellut Parman kinkkua. Tämä on aika vaikuttava tämä suolan määrä. Onko tässä suolassa tavalla ja suolauksessa se prosutton eli parmankinkun salaisuus? No, nimenomaan parmankinkun salaisuus. Maailmassa tehdään paljon ilmakuivattuja kinkkuja, mutta parmankinkku tehdään pelkällä merisuolalla lisäämättä siihen mitään. Koko tämä suolakypsennys yhdistettynä sitten siihen ilmariiputukseen niin on tämän koko homman niin kuin salaisuus, mutta myös se raaka-aine. Kun tämä prosessi on niin yksinkertainen, niin sillä raaka-aineella on iso merkitys, minkälaista tuotetta sitten. Olin käynyt Pisassa ja poikennut Anoppilaankin. Allora, nel frattempo facciamo lo stoccafisso con le patate. Lo stoccafisso con le patate prendiamo la cipolla, olio extravergine di oliva. Tähän liittyy tämmöinen pieni historiallinen fakta tähän pääruokaan, joka on siis kuivattua turskaa, koska Livorno, joka on satamakaupunki ja hyvin aktiivinen satamakaupunki satoja vuosia sitten, niin teki yhteistyötä norjalaisten kanssa niin, että norjalaiset toi turskaa. Ja siksi tämä turska, kuivattu turska, joka nyt tehdään tässä perinteisellä reseptillä, siis sipuli täällä jo ruskistuu oliiviöljyssä, sitten laitetaan tuoretta tomaattia ja vähän aikaa liemessä tai vedessä lionnutta turskaa, niin tämä on ihan perinteinen livornolainen resepti. Vero? Pitkä pätkä Italiaa oli siis jo takana, mutta kilometrejä Roomaan oli vielä paljon myös edessä. Päätin tutustua itse San Gimignanon kaupunkiin hieman tarkemmin ja ottaa selvää siitä, millaista oli elämä siihen aikaan, kun pyhiinvaeltajat näillä teillä kulkivat. San Gimignanon kaupunki, jonka Via Francigenasta kirjan kirjoittanut piispa Sigerico mainitsi kirjassaan, ja juuri tämä maininta sai San Gimignanon nousemaan kaikkien pyhiinvaeltajien suosimaksi pysähdyspaikaksi. Kaupunki on todella vanha ja myös näyttää siltä.
San Gimignanon keskusta ei ole kovin suuri, mutta se on suljettu autoilta, joten täällä oli paitsi mukavaa, myös pakkokin liikkua jalkaisin. Olen täällä San Gimignanon kaupungin kukkuloilla ja mulla on seurannani keskiaikahistorioitsija Roman Hautala. Hahaa, nimi tuntuu tutulta. Hän onkin Petroskoin suomalaisia ja pystyisi aivan hyvin antamaan haastattelun myös suomeksi, mutta maassa maan tavalla jatketaan in italiano. In italiano. In italiano. Roman, allora ti volevo fare tante domande su San Gimignano e sulla storia di questa città che poi nel Medioevo è diventato ricchissima, importantissima. Come era San Gimignano prima di diventare così ricca, così importante? Diciamo che San Gimignano era fondato come una residenza di vescovo di Valterra, quindi era un borgo, castello, non era così grande. Però man mano, diciamo, con l'arrivo di 200 ha inglobato i borghi che stavano al di fuori di mura. Sì. E arrivando nel 200 siamo proprio in un periodo di prosperità di San Gimignano. Quindi una città molto vivace, una sì. città dove si viveva abbastanza stretti, cioè sì. mancava l'intimità, però si viveva bene. Sì, diciamo così, però San Gimignano non era solo una città dei mercanti di successo, anzi, diciamo, i poveri erano sempre in maggioranza. Sì. Era molto semplice diventare povero nel Medioevo, bastava non restituire i soldi che qualcuno ha preso in prestito, la casa bruciata, anche semplicemente braccio rotto e ti andavi in rovina. Mm. E la chiesa che, diciamo, invitava a soccorrere sempre i poveri non si approfondiva tanto nelle cause sociali di questo fenomeno. Senti, oggi vediamo un San Gimignano pulitissimo, accuratissimo. Però nel Medioevo non era così. No, no. Senti, ma come mai queste torri? Queste torri simboleggiano, diciamo, sono i castelli, cioè c'erano le lotte di frazioni dentro la città, quindi sono i castelli che proteggono le famiglie dei nobili, però d'altra parte simboleggiano proprio il potere di questi nobili e anche la ricchezza. Mm. E quante torri c'erano all'epoca? All'epoca c'erano 70 torri, adesso ci sono solo 14. Ah, dal 70 sono arrivate fino a 14, perché sono state distrutte. Sì, sì. Ecco, vabbè, ti ringrazio tantissimo, Roman, per questa chiacchierata. Andiamo a fare un giro a San Gimignano. Ok, prego. Eccoci nella piazza, una delle piazze principali. Sì, quindi siamo nella piazza di Cisterna, chiamata secondo una cisterna sottostante di questa piazza. Questa piazza è importante perché è un altro nucleo di città dedicato proprio alla mercatura, quindi è una piazza di commercio. Qui e qui si vedono anche le torri che sono all'intorno? Sì, sempre sono torri delle famiglie dirigenti di questa città che anche prendevano una parte molto attiva nell'aspetto commerciale, diciamo. Sì. E rivendevano e ricompravano i prodotti coloniali, ma anche i prodotti di campagne circostanti, quindi si vendeva proprio qui zafferano e il vino greco, come quindi mannaccia, proprio qui in questa piazza. Questa piazza. San Gimignano on nykyään tosi idyllinen, puhdas, siisti, viehättävä kaupunki, mutta keskiajalla täällä oli vähän toisenlainen tunnelma. Naapurisopu oli koetuksella, kun elettiin niin lähekkäin toisiaan ja eläimet oli kadulla ja ei ollut puhdasta ja oli hirveän meteli ja näin poispäin. Siitä seurauksena nimitys huonojen naapureiden kujat, jossa tässä on hyvä konkreettinen esimerkki. Naapurit oli niin vihoissa keskenään, että yhden talon omistaja ei antanut toisen rakentaa aivan kylkeen omaa taloa, vaan tähän väliin piti jättää hajurako, siis väli, tyhjä väli, jotta ei oltaisi oltu aivan liki. Kuja on myöhemmin täytetty näillä tiilillä, mutta täytyy sanoa, että mentaliteetissa löytyy kyllä ihan yhteyksiä vielä tähänkin päivään, nimittäin italialaiset ovat olleet ja tulevat olemaan aina individualisteja.
San Gimignano on niin suosittu paikka, että täällä ei paikallisia näy juuri ollenkaan, mutta turisteja sitäkin enemmän. Ja täällä on tänään eräs suomalainen mies, meille kaikille tuttu. Hän on tehnyt suomalaisille italialaista musiikkia tunnetuksi enemmän ehkä kuin kukaan muu. Kyseessä on tietysti Kari Tapio ja nyt käyn hakemassa hänet tuolta San Giovannin portilta. Ilvet punertuvat puiden yllä, kaikki nuoret ovat kävelyllä kaksittain. Ilta tullut on Roomaan. Buongiorno! Ciao bella Ella! Benvenuto in Italia! Mä tulin Suomesta. Mä tiedän. Ja... Kato aurinko paistaa. Mä toin sen Suomesta. Sä oot oikein ystävällinen. Mennäänkö tutustua San Gimignano? Luonnollisesti. Tule, mä oon iloinen, että sä oot täällä. Puhuttiin siitä, että sä et ole täällä San Gimignanossa käynyt aikaisemmin, mutta minkälainen sulla on se suhde Italiaan? Sä oot kuitenkin Italiassa käynyt vaikka kuinka monta kertaa. No mä rakastan italialaista musiikkia. Se on, koska Italia on omavarainen musiikin suhteen, että ne kuuntele jenkkejä, ketä. Täällä tehdään hieno musa, jossa on melodiat hienot. Mm-hmm. Sitten mä oon rakastunut Sorrentoon, sillä mä oon käynyt 5 kertaa. Mitä varten just Sorrentoon? Se on niin kivan pienet kujat siellä ja se kaunis. Siis sitä pääsee nopeasti tuonne Kaaprille. Mm. Anteeksi, Kaaprille. Eikö se pitäisi sanoa Kaari Kaaprille. Kaari Kaaprille, joo. Kaunis bella Kaapri sä oot, helmi välimeren välkkeessä kuun. Kaunis bella Kaapri sä oot, taas luokses tuun. No sit Rooma on toinen mun lempikaupungista. Siinä Milanossa mä oon käynyt 2 kertaa. Kato maisemia. Niin, no ne on mahtavat maisemia. Oh. Pelkos Pujon tornit. Mikä sun mielestä leimaa sitä, nyt jos heti aletaan puhua musiikista, koska sitä varten sä oot täällä avaamassa mulle vähän sitä italialaista musiikkimaailmaa. Niin mikä sun mielestä on sen salaisuus tai taustalla siinä, että on tullut niin hirveän hyviä hittejä Italiasta, jotka sitten on levinnyt kansainvälisesti? No ensinnäkin niin italialaisessa musiikissa on hienot melodiat. Sitten se on laulukieli, koska siinä on paljon vokaaleita, niin kuin Espanja on hyvä laulukieli ja Italia. Mm. Että se italian kieli puhuttunakin on jo musiikkia mun mielestä. Kun ne vähän hidastahti, että tuli konekiväli. Sitä ei tapahdu usein. Miten sitten sut tunnetaan tietysti, jos puhutaan yhdestä italialaisesta kappaleesta, niin tästä Toto Cotugnon Sono un Italiano, joka on tietysti meillä kaikilla soi päässä. Mulla on soinut jo monta päivää, kun mä oon sua täällä odotellut. Eli olen suomalainen. Niin kerroks sä sen tarinan, miten se lähti, teidän Toton ja sun yhteistyö? Mä olin Kajanissa keikalla ja mulle soitti levyyhtiöstä, mutta on löytynyt iso hitti Miremin messulta ja päätti antaa se minulle sitten. Ja se oli vuonna 1983. Joo. Eli siitä tuli hitti. Joo. Onko se mun eläkelaulu? Ilman sen laulumista, kun mä en pääse ehjänä kotiin keikalta, pakko se on vetää. Ja vedän mielellä ja olen kiitollinen, että on saanut tommosen noin suuren hitin. No miten sitten Toton kanssa olette laulaneet sitä yhdessäkin? Joo, Toto kävi Suomessa. Lahden sävel oli muistaakseni. Ja sitten laivakeikalla oltiin kerran ja Toto oli vielä niin ahkera, että opetteli, kirjoitti suomenkielisen säkeistä laulaa Suomessa vielä. Se musta oli hienoa. Ja mä muistan Lahden sävelessä, kun tavattiin Toton kanssa taas pitkästä aikaa, että Kaari. Sitten hän oli laulun Italiassa omaan osuutensa siihen ja sitten lähdettiin Suomeen meille ja mä laulun Suomessa oman pätkän. Ja mä sitten pyysin Toton mun autoon sitten sinne Lahdessa, että kun kuuntelin hyväksi, kun hän ei mennyt miksaaksi. Sanoin, että bueno. Sitten hän otti taskusta uusimman kappaleen, että tässä olisi ollut seuraava hitti, että hän toivoi, että tekisi tähän tekstin ja laulaa sitten tämän. Se oli sillä hetkellä 4. Ranskan listalla. Il treno va. Ja mä sitten tein sitä junakulkeen.
Musta oli upeita tuommoinen kuntotokotun, joka on kirjoittanut satoja lauluja maailman suurille tähdille, niin antaa minulle kädestä. Sitä meni hienona asia. Ja meistä tuli ystävät. Eli silloin syntyi ystävyys. Joo. Ja miten usein te pääsette tapaamaan toisia? Molemmat olette harvoin kiireisiä miehiä. Joo. Sä oot varmaan niin kuin yksi niitä harvoja artisteja Suomessa, joka on nimenomaan tehnyt paljon italialaisia on biisejä. Joo. Varmasti eniten kaikista suomalaisista. Sä oot nimenomaan tuonut sitä italialaista musiikkia Suomeen. No oman osuuteni. Joo. Esimerkiksi sitäkään mä en tiedä, mä tässä mulla on hiljattain ilmestynyt uusi levy, missä mä sain laulaa mun lempparibiisi, mitä mä oon joitakin biisiä 40 vuotta haaveillut. Niin mä en sitäkään tiennyt, että tää You Don't Have to Say You Love Me, jonka Dusty Springfield levytti, mä tein sen nyt omalle levylle, niin sekin on italialaista alkuperäistä. On. Oh, no. Onko sulla jäänyt jotain, kun sä oot laulanut ja nähnyt näitä italialaisia tekstejä, niin onko sulla jäänyt Italiaan mieleen? Kuinka hyvin sä ymmärrät, kun sä näet biisin tekstin? En mä ymmärrä mitään. Se on vaan, minkä mä nyt sulla sanon, Bella Donna. Sen mä en tiedä, mitä se tarkoittaa. Joo, sitä sä oot mulle sanoa niin paljon kuin Villi. Niin mä pärjään sillä. Ja Luna, eikö se on kuu? Luna ja Maare on meri. Ja Sole. Se on aurinko. Joo. Eikö näillä pärjää hyvin? Mm. Loput käsimerkkejä. Miten itse sä, kun sä liikut täällä näin, jossain vaiheessa tulee varmaan esille, jos oot pidempiä aikoja, se, että niin, että sulla on tietty ammatti ja sä oot laulanut tiettyjä lauluja, niin pyytääks ihmiset sua laulamaan esimerkiksi? Miten reagoida, jos sä kerrot, että kuka sä oot ja et mitä lauluja sä oot tehnyt? Saamme kerran siinä Sorrentossa, kun se piazza tassu, se pää auki, niin siinä oli semmoinen kaveri, joka pöydästä pöytään tuli laulaja. Sitten mä yhdyin mukaan niin, ja oli vielä selvin päin huomioon. Mä sain koko liikenteen pysähtymään ja tuli pientä sadetta koko ajan sitten. Niin. Sitten kysyi, että mistä mä olen. Mä sitten jääkarhujen maasta. Mm. Se oli kiva tunne, koska musiikki on kansainvälinen kieli. No se on. Joo. Ja se uppoaa aina, sillä sulaa. Sillä voi olla sekä ystäviä että vihamiehiä. Riippuu mitenkä vetää. Mä haluaisin tarjota sulle lounaa. Sanoppa nyt italialainen lempiruoka. Makaroni tulee mieleen. Spagetti. Niin miten sä luonnehtelisit sitä prosuttoa, joka on täkäläinen herkku? Se ei ole minkään. Onko se ilmakuivattu? Oh. Se ei ole minkään makusta. Äsken mä aamulla koitin. Silloin kun on esimerkiksi Suomessa auringon pimennys, jos ei halua tulla sokeeksi, niin sen läpi voi katsoa, sit se on ihan okei. Muuta virkaa mun mielestä sille ei ole. Nämä on vaan minun mielipiteet. Ei saa loukkaantua sen kiikun ystävän, mä pyydän. Mitäs mä voisin sulle nyt tarjota sitten? No mozzarella et ainakaan. Sehän maistuu kuin kansakoulussa pyyhekumilla. joo. Se on saman makuista. Hittolainen. Sulle tulee nälkä tässä maassa. Niin. Mä pakka laittaa. Sen takia mä tulinkin tänne ja sun takia. Spaghetti bolognese. Se on rock. Joo. Villisikaa voisit maistaa. Ja semmonen isot hampaat. Niin. Vedetään niitä. Vedetään villisikaa. Lähetään lounaalle. Okei. Okay. Miten sä esimerkiksi, jos sä oot joskus nähnyt täkäläisiä näitä artisteja, niin miten sä luonnehtisit heidän sitä esiintymistä ja esiintymistaitoa? Kuinka paljon siinä on sun mielestä niin kuin spontaanisuutta ja kuinka paljon se on opeteltua? Kädet huitoon, niin kuin nyrkkeilymatsissa. Niin. Se on kai ollut aina. Ei se ole treenattua mun mielestä. Minä en puhu mitään keikalla, mä vaan laulun. Silloin ei ole mitään järkevää asiaa, parempi pitää turpansa kiinni ja laulaa vaan. On pojan tähden alla. Tää koti mulla mainen, elämästä laulan, olen suomalainen. Oi jospa tietäisivät maailmalla, mitä voikaan olla taivaan alla. On täällä kansa, jonka kyyneleistä aikaan saisi aika monta valtamerta. Täällä monta yksinäistä, mutta niin paljon kiellettyä rakkautta. Nyt ettei siitä riitä kertojaksi taulut, eikä ikävyivät lemmen laulut. On täällä elämä raskasta työtä, ja siinä harvemmin on onni myötä. Sen tietää vain,
yksin suomalainen. On pojan tähden alla, tää koti mulla mainen. Elämästä laula, sillä onhan suomalainen. Mä rakkaudesta laulan, on siinä mies ja nainen. Pojan tähden alla elää. Sonon itäli, olen suomalainen. Sei finlandese, ottimo, ottimo. Non abbiamo capito molto, però è stata carina. Intonato e intonato. Sì, sì. Oli aika kääntää auton nokka kohti seuraavaa määränpäätä. Eikä seuraava kohde kauneudessa San Gimignanolle häviä. Olin matkalla Sienaan. Italiassa on näitä tietulleja vähän väliä. Ja niillä rahoitetaan muun muassa teiden, moottoriteiden kunnossapitoa. Ja se toimii niin, että tästä napataan nyt lappunen, eka pysähdys. Ja sitten seuraavalla pysäkillä se maksetaan. Kiva tavata. Vedemme siellä salsa verde, kesamina. Esiste da mille... Yksi vielä, kertakielon päälle. Do you know a nice pizzeria? Non speci English, non parlo English. Non speak English. Don't speak English. Non capisco. Quando... Sì, ciao. Mun tekeminen on lähtenyt siitä, että mä teen itse itselleni ja että mä laitan itse itseni näyttämölle ja tuon niin kuin omia asioita. Ja se on ollut tosi mun omaa niin kuin esiintyjä prosessia. Siis että samallaan tavallaan on toiminut sekä sinä ohjaajana, koreografina että tanssijana tai esiintyjänä. Niin, se syntyi loppujen lopuksi sitten
hyvin vaikean prosessin jälkeen ja se syntyi sitten 2 viikossa lopuksi. Että 1,5 kuukautta tai 2 kuukautta mä olin tehnyt hiljaista kuolemaa niin sanotusti salissa yksin ja ajatellut, että tähän tää loppuu nyt. Ja sitten joku mureni, siis semmonen, että niin, se kirkastui mulle niin täysin, että mä oon itse asiassa, mä en pääse asioihin käsiksi siksi, että mä olin niin kiinni siinä niin kuin tarpeessa onnistua, tarpeessa niin kuin tehdä hieno teos ja tarpeessa saada niin kuin hyväksyntä ihmisiltä ja räjäyttää pankki. Ja sitten todellisuus on se, että mä en kykene tekemään mitään ja mä oon masentunut ja mä en pysty ja mä en halua edes pyrkiä mihinkään. Ja mä haluan vaan olla ja piiloutua ja jättäkää mut rauhaan. Tai että mä haluan itse jättää itteni rauhaan, että miksi mä edes asetan itseni tämmöiseen tilanteeseen. Niin sitten nämä 2 ääripäätä tuli siihen sitten. Tämä ihana sporttinen, energinen Amanda ja sitten tämä täysin päinvastaisuus.